Ostakaa ihmiset Mersu perkele. Nää on ihan paskoja autoja. Nää sylkee nesteetti pihalle. Mä en nyt ihan varma, että tuliko sieltä hydrauli nesteet, mutta siinä sitä tippuu ja ilmeisesti tuli hydraulinesteet pihalle. Täällä ei niinku näy mitään missään. Tää on hyvä auto tää Mersu. Ottakaa ihmiset Mersuja vaan, niin teillä on mieli virkeänä. Kyllä mä sanoisin, että jättäkää nämä paskat sinne liikkeeseen. Millä tämäkään nyt täältä nousee? Kyllä sieltä taisi tulla vaan hydraulinesteet pihalle. Minkähän takia ja miksi? Kauheita paskoja. Ei kestä suomalaista vittu pientä pakkasta. Paskaa käteen oikeesti. Mersu on paska-auto. Tulin tänne Heinolaan, kun tuli tällainen 1-2 yllättäen lähtö. Kaveri onneksi lähti heittämään. Se on nyt sellainen homma, että Rontille haettiin taas lääkkeet ja maanantaina sitten Rontille taas eläinlääkäriaika, että nyt sitten Rontti pissii verta, että onko munuaiset vai eturauhanen vai mikä nyt sitten mennyt, mutta nyt sitten selviää. Et katsotaan nyt, mitä tästä tuleman pitää. Kyllä, täällä ollaan. Mitä helvettiä, tää ei oo jäässä. Miten tää on mahdollista? Ei tässä nyt niin kovaa virtausta pitäisi olla. Häh? Kyllä siinä on. 20 raatia pakkasta ja ei ole jortani jäässä. Mitä sitä suotta jäädyttää? Pilkkimiehiä vitutta. Niin, ei ole jäätynyt. Koskahan se Ukko-Pekka tuolla taas kulkee. Se olisi niin kiva laitos. Mistä näitä senttejä oikein satelee, saatana? No Tepoililta perkelee. Niinitie on nykyään Zamboland. Zambo, ukkele pukke. Ei näy rikastuttajia, onkohan ne jossain kalliolouhoksen sisällä vai onko niillä ulkona liikkumiskielto vai mikä. En ole vielä nähnyt yhtään täällä liikkuvan ketään vai. Liekko on liian kylmä. Kesällä, keväämällä sitten alkaa piuhe. Vai olisiko ne sandaaleilla jopa lapioimassa jossain? On varmaan luistin rataa rakentamassa. Joo, senkin kyllä. Mitkä muut on jo ensin jäädyttänyt. Niinpä. Sit lähdetään käymään noitua uutta ruokaa tänne. Siitä sitten. Kysytään tästä vähän. Yksi kappale tästä näin. Rontille. Katotaas miten ahneesti tää tästä tipahtais. Siitä vähän lääkettä Rontille nyt sit. Mitäs sinä siihen tuut kyttäämään? Menikö jo? Noniin, hyvä poika, hyvä. Siinä oli lääke numero 1, toivottavasti alkaa parantumaan. Ja tällainen tapaus. Sitten toivotaan parasta, pelätään pahinta.